Ai. Muutkin on jo vielä nukkumassa. No kai mä menen sit syömään, eikö mä katon vielä yhden jutun. Ja bla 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 bla. En mä jaksa. Mä menen ottaa jotain syötävää. Vaikka keksin. Yeah. Näin. Wow. Mä keitin mun tuolista. Huomenta, kulta. Huomenta. Muuten, onks meillä tänään niinku koulu? Ei, miten niin? Kun mä vaan aattelin, koska tuossa mun yhdessä lukujärjestyksessä, että lauantaina on niinku koulu. Joo, se on väärä. Onko? Totta kai on. Kiva, mutta saanko mä syödä nyt nää keksit? Joo saat. Miksi mä tipun aina tuolista? Se on järkyttävää. Mä oon niin väsynyt, ettei me pysytä pystyssä. Ja mäkin tuun ottaa jotain. Mä otan vaikka ton omenan. Näin, niin. Ai niin, joo, mun omenat jäi tonne. No syödään. Pikkusiskot, miksi olette jättänyt teidän lelun tänne matolle? Mä melkein kompastuin. Äiti. No mitä kulta? Kun mä lupasin mun kaverille, että mä menen sen kanssa tänään shoppailemaan, niin voinko mä mennä shoppailemaan? Voit. Yeah. Mä haluan vesimelonin. Ja... huomenta, sisko. Huomenta. Oho. Mä taisin liikuttaa vähän tota. Ja ei se mitään. Ouch. Herätys. Ouch. Ai mitä sanoit? Mä sanoin, että herätys. Okei, mennäänkö leikkiin lelulla? Joo, minä vaan. No, mut meillä ei ole toista lelua. Mut ei se haittaa. Ei niin. Hetken kulppa. No, mennäänkö nyt hakemaan niitä? Mennään vaan. Okei, mennään. Mut mä menen hakee yksin, mut et tule liian ryysistä. Okei. Kop. Ja voihan, kuka nyt siellä on? Niin. Hei, onks mun kaverit kotona? On. Ai, se kissa, joka on oranssi. Niin. On. Salla. Niin mitä? Tuu ovelle. Okei. No mitä? Niin pääset sä ulos? Varmaan. Mä kysyn äidiltä. Äiti, no mitä? Mä menen ulos. Kenen kaa?
Roosan ja muittenkaan. Joo, okei. Menkää vaan. Tuu mennään. Hui. Miksi me aina kaadutaan? Onko sä väsynyt? Heräsitkö aikaisin? Joo, heräsin. Salla? No mitä? Tuolla on muutkin kaverit. Joo. Katos. Siellähän se Salla tulee. Hei, mitä te teette? Kun te ette tullut vielä mua hakee. No ei mitään ihmeellistä. No, tehdään jotain. Okei. Ups. Huomenta. Kenen paikka tää oli? Oliko se Sallan? Joo, oli. Huomenta. Huomenta. Missä Lulu on? Lulu? Niin mitä? Tuu tänne. Mä oon tässä, jos etsit mua. Joo, etsin. Tätä mä tässä etsinkään. Mitä muutakaan mä etsisin. Huomenta, kullat. Huomenta, iskä. No, miksi ette tuu aamupalalle? Ei oo nälkä. Okei. Mä meen. Voinko mä syödä sunkaan omenoita? Jom.